Hei ja tervetuloa tällaisen täysin uuden videon pariin. Tällä kertaa olisi tarkoituksena testata, että kuinka monta varustetta mä saan tehtyä 24 tunnin aikana, eli vuorokauden aikana. Ja mä oon tässä nyt vähän jo valmistellut. Nyt on tosiaan perjantai, kello tulee ihan justiin 6. Ja mä aloitan nyt tosiaan 6:00, eli sitten huomenna lauantaina 6:00 tulee 24 tuntia täyteen, niin katsotaan sitten, että montako varustetta mä oon saanut tehtyä. Mutta mä tietenkin kuvailen tästä tekemistä nyt sitten. Mä oon jo vähän valmistautunut tähän haasteeseen. Mä katsoin tuolta tollasia materiaaleja ja vähän suunnittelin, että mitä mä tekisin. Eli täällä on suunniteltuna vähän ohjia, narusuitset, riimuja, otsapantoja ja sit mä myös ajattelin tähän muutamat virkatut korvahuput. Mä oon tähän nyt kattonut niin kun joitain materiaaleja ja metalliosia jo valmiiksi. Ja sitten, jos loppuu tekeminen kesken, niin mulla on täällä tää ylijäämä yksittäistarvikepussi, jossa oikeastaan tää on niinku lähes täynnä kankaita ja sitten se on joitain tällaisia niinku nauhoja sun muita. Niin jos tekeminen loppuu kesken, niin noita pitäisi pyrkiä käyttämään, koska mä haluan ottaa tavoitteeksi, että vuoden loppuun mennessä toi pussi olisi sitten tyhjä. Mutta katsotaan, että onnistunko siinä. Mutta mä ajattelin nyt, että mä aloittaisin tekemällä virkattuja korvahuppuja. Mä pikkusen yritän edelleen paranella tuota mun kaavaa. Ja mä valitsin tässä nyt, että mä tekisin yhden punaisen ja sit yhden vaalean vihreän, johon tuli sitten tummanvihreät reunat. Ja jos teille tulee mieleen jotain muita tällaisia haasteita, mitä mä voisin ehkä jatkossa tehdä. Esimerkiksi voisin tehdä jotain niin kuin tietyn värisiä asioita, vaikka sinisiä. Tai sitten jotain keppareita, aina niin kuin tietyn ajan sisällä, koittaa tehdä mahdollisimman monta. Niin jos teillä on jotain ehdotuksia, niin jättäkää niitä tänne kommentteihin. Ja mä lähden nyt virkkaamaan noita korvahuppujen pohjia. Ajattelin nyt tässä aloittaa vähän kevyemmällä, eli virkkaamisella. Ja ensimmäinen tunti meni tämän ensimmäisen korvahupun pohjan virkkaamiseen. Eli tästä tuli tosiaan tällainen kirkkaan vihreä ja tein sitten tumman vihreät reunat. Ja mä teen sitten näihin molempiin korvahuppuihin samalla kertaa korvat. Eli en nyt tässä välissä vielä tee korvia tähän. Mutta seuraavaksi mä muotoutan tän tuossa hepan päässä. Ja sit pidän varmaan ihan pienen tauon ennen kuin lähden sitten virkkaamaan tuota toista huppua. Pidin pienen tauon. Kello on 6:30 ja lähden nyt sitten virkkaamaan tämän toisen korvahupun pohjaa. Ja mä teen sen silleen, että tästä pohjasta tulee tällainen niin kuin vaaleampi punainen ja sitten reunoista ja korvista tulisi tummemman punaiset. Lissu tuli tänne ihmettelemään heti päiväunilta herättyä. Mitä kuuluu? Nyt on pakko tähän väliin tulla kertomaan tällainen yksi tarina. Tapahtui juuri äsken Instagramissa. Mulla on tosiaan toi 15 000 seuraajan arvonta tällä hetkellä niin kuin osallistuminen käynnissä. Ja tää henkilö oli tosiaan maanantaina yrittänyt osallistua siihen arvontaan. Hän oli jakanut vain storyin tämän. Niin mä sitten olin kommentoinut hänelle, kuten kaikille muillekin, jotka oli väärin osallistunut, että luethan osallistumisohjeet huolella, pelkkä storyin jakaminen ei riitä osallistumiseksi. Ja sitten hän laittoi niin kuin mulle viestiä. Joo, hänellä oli niin kuin kiire ja laittoi niin kuin väärässä järjestyksessä nämä. Niin mä oletin tässä kohtaa nyt, että hän on sit nyt laittanut niinku sen julkaisun sinne tilille. Niin mä sanoin, että julkaisua ei vieläkään näy, jos oot sen laittanut.
Ja tämä oli nyt sitten niin kuin torstaina tapahtui tämä keskustelu. Sitten tänään just äsken sit tuli tähän vastaus, että aha. Ja sitten mä niin kuin sanoin hänelle, että se pitää siis julkaista tilille se kuva, koska mä en tiedä, oliko hän taas niin kuin storyin julkaistu vai mihinkä. Niin vastaus tähän, lopeta toi hokeminen, noin. Vastasin tähän, anteeksi, yritin vain auttaa. Ja siihen vastaus, mut mun on turhaa laittaa, kun en koskaan voita mitään. Hyvin vahva kirosana. Niin kuin, hei, ihan oikeesti kannattaa nyt vähän miettiä, miten puhut ihmiselle. Et sä voi tuntemattomalle oikeesti olla tolleen, että lopeta hokeminen. Ja vielä kiroilla siihen, kun mä oon vaan yritänyt auttaa sua. Ihan niin kuin kaikkia muitakin. Jotta, joo, tällainen. Ja hän ei ollut vieläkään laittanut sitä julkaisua tilille ja ei tää nyt mun päivää pilannut tai mitään. Siis niinku ihan oikeesti ihmiset, ajatelkaa miten te puhutte toisille. Mulla tuli niinku heti sellainen reaktio, että mitä mä tein sulle? Koska mä vaan yritin niinku auttaa sua, anteeksi. Jotta eipä oo tällaista ihmistä tullut ennen vastaan, olipa nyt ensimmäinen kerta. Jotta joo, mä yritän niinku teitä varten järjestää tällaista arvontaa, jotta teillä olisi mahdollisuus voittaa ilmanen hevonen siitä, niin... Että joo, hän niinku suuttu, kun jankkasin asiaa, vastasi hänen viestiin, niinku annoin ohjeet, että miten osallistuminen hoidetaan oikein. Ja joo, ja mä tiedän, että niinku lapset ja nuoret hyvin helposti on niinku ilkeitä toisilleen ja sanoo tällaisia asioita ihan ajattelematta. Mutta oikeasti ihmiset, miettikää mitä sanotte ennen kuin sanotte. Jos sulla on huono päivä, niin ei sun tarvi purkaa sitä toisiin. Mä oon ihan tarpeeksi saanut sietää sitä etenkin työelämässä, että työkaverilla on huono päivä. Ja sit se vaikuttaa siellä kaikkiin muihin, se on ilkeä siellä muille ja kaikilla muillakin on sen jälkeen päivä pilalla. Ja niin kun mä en siedä enää ollenkaan tuollaista käytöstä. Joten opetus on, että muistakaa aina olla kilttejä toisillenne. Se ei oo sen toisen vika, jos sulla on huono päivä tai sä heräsit väärällä jalalla tai ihan mitä vaan. Sulla on muuten vaan huono fiilis. Älä ikinä pura sitä toisiin. Kiitos, olen puhunut. Tässä on nyt tää pohja. Nyt itse asiassa tähän mä sain tämän NS-kaavan aika hyväksi, että mun ei ehkä enää tarvitse tehdä siihen muutoksia. Mä oon niinku jokaisen korvahuppuun tehnyt vähän jotain pieniä muutoksia, mutta tää meni nyt niinku ilman mitään muutoksia. Jotta se pitäisi olla nyt hyvä. Mutta tehdään vielä nämä reunat ja ne tulee tästä ihan punaisesta. Ja toinenkin hupun pohja valmis. Nää on nyt ihan ryppysiä vielä tässä vaiheessa. Mutta sitten tää on tää muotoiltu versio. Mä muotoutan sen tässä hepan päässä. Niin sit siitä tulee tällainen, että se istuu hyvin hevosen päähän. Mä vielä vähän kuivailen tätä hiusten kuivaajalla ja sitten mä laitan ton punaisen muotoutumaan. Ja sen jälkeen mä teen muutamat pyöräpunotut riimunnarut ja mä ajattelin tehdä niitä näistä nailoneista. Ja kissa heti panikoi, kun laittoi oven kiinni. Niin, unohtikin sanoa, että kello on nyt 9. Eli noiden korvahuppujen virkkaamisessa menee aika kauan. Näihin meni puoli tuntia, eli kello on nyt 9:30. Mä vielä ompelen nämä päät ja sit mä ainakin leikkaan noihin korvahuppuihin ne korvapalat ja varmaan ompelen ne myös kasaan. Mutta tässä neljä tällaista pyöräpunuttua narua, tosiaan nailonista.
Nyt on jo keskiyö ja mä sain tässä nyt tämän päivän työt valmiiksi. Eli tässä on tää punainen korvahuppu. Sitten täällä on tää vihreä. Ja sitten mä sain myös valmiiksi nämä kaikki pyöräpunotut narut. Eli ne päät on nyt siistitty. Yksi on tällainen pinkkiruskea. Sitten on violettimusta. Sitten on tällainen sininen, jossa on kahta eri sinisen sävyä. Ja sitten on tällainen tumman vihreä musta. Eli tossa on nyt tämän illan työt. Ja tosiaan tein 6 tuntia nyt tässä töitä. Ja huomenna sitten jatketaan tätä haastetta. No niin, hyvää huomenta. Nyt on yön yli nukuttu. Kello on tällä hetkellä 8 lauantai-aamuna. Nukuin tossa noin 8 tuntia ja nyt sitten olisi tarkoitus jatkaa tätä haastetta. Mä en yleensä ole ihan näin aikaisin hereillä, mutta jostain syystä mä nyt heräsin enkä saanut sitten enää nukahdettua, niin aloitetaan nyt poikkeuksellisesti jo 8:00. Ja mulla on tänään tosiaan 6:00 asti aikaa tehdä näitä varusteita, mutta mä en ihan sinne 6:00 asti voi kaikkia tunteja käyttää, koska mulla on vielä tämän päivän videosta tekstittämättä joku 10 minuuttia. Eli mun pitää jonkun verran työaikaa käyttää sitten vielä ton näiden keppiosen videon tekstittämiseen, jotta saan sen sitten valmiiksi julkaistua varmaan 6:00. Mutta mä aloittelen varmaan nyt jostain helpoista asioista. Täällä on näitä jämämateriaaleja, niin mä oon suunnitellut näistä tekemään niinku riimut. Niissä tulisi vähän 2 väriset, eli tässä on jonkun verran tätä niinku siniruutusta ja sitten olisi ihan mustaa. Sitten tuolla olisi vaaleanpunaista ja ruskeata. Sitten mä voisin tehdä, tästä pitäisi tehdä niinku riimunnaru. Ja sitten tuosta punaisesta ja mustasta tulisi sitten säädettävät nailonriimut. Ja mä laitan niihin myös trassit sitten. Ja sitten tuolla on noin 2 grippiohjat, jotka pitäisi tehdä. Niin mä aloittelen varmaan niistä. Ne on nyt niinku helpoimmat näistä, mitä mä oon suunnitellut. Joten ei muuta kuin lähdetään tekemään. Ja meidän mallina tänään toimii tää myyntihevonen, joka tosiaan tehtiin tuolla näin teen keppihevonen tutoriaalilla. Tässä on nyt nämä riimut valmiina. Eli toinen tuli tällaisesta siniruudullisesta ja sitten mustasta nailonista. Ja toinen tuli sitten lähinnä vaaleanpunaisesta. Siitä olikin vähän enemmän kuin mä ajattelin. Mutta muutama hihna sitten piti tehdä ruskeasta. Eli ne on nyt valmiina. Ja seuraavaksi mä teen sitten vaikka nuo grippiohjat. Mä sain toiset näistä grippiohjista jo täysin valmiiksi. Elikkä mä oon tosiaan grippinahasta tehty. Tää on tällainen vähän niinku kuminen, elikkä tästä saa tosi hyvän otteen. Eli vihreät ohjat on valmiit. Mun pitää vielä näihin mustiin ommella kiinni nämä tekonahat tähän päähän. Ja sit mä ompelen tuon riimunarun vielä. Kello on vähän vajaa 10, niin mä pidän nyt tässä kohtaa ruokatauon. Jostain syystä mulla on nyt jo hirveä nälkä, niin pidän tässä nyt sitten pienen ruokatauon. Nyt on mustakin grippiohjat valmiit ja seuraavaksi mä teen sitten ton riimunnarun. Mä teen sen tällaisesta punavalkoisesta vähän paksummasta narusta ja mä koitan tähän vähän uutta tekniikkaa, koska tää on liian paksua letittämiseen tai varsinkin pyöräpunokseen ja sit se on ehkä vähän liian ohut niin kuin yksistään.
niin mä ainakin kokeilen nyt tällaista, jotta mä vaan niin kuin kieputtaisin sen ja sitten niin kuin ompelen sen tosta, jotta se pysyisi niin kuin kiinni. Mutta katsotaan, mitä tästä nyt tulee. Niin ja kello oli noin 11:30, kun mä nyt jatkoin sen ruokatauon jälkeen. Joo, tää ei toimi tälleen, että mä kieritän sen, koska tää on vähän liian paksua, niin tää ei sitten pysy, vaan se pyrkii aukeamaan, vaikka sen ompelee. Niin. Joo. Mulla on tossa lisää tätä samaa narua, ja mä ajattelin tehdä siitä niin kuin jotkut kuolaimettomat suitset, bosalit tai sidebullit. Mulla on tarpeeksi siinä niin kuin niiden suitsien turpahihnaan, otsapantaan ja sitten ohjiin. Ja mulla olisi tässä nyt reilusti yli 2 riimun naruun tätä, niin mitähän mä tekisin? Mä voisin periaatteessa yrittää tehdä tästä niin kuin sellaisen naruriimun, ei siis niin kuin sellaista kunnon naruriimua, vaan sellainen, jotta se olisi niin kuin tekonahasta ja narusta tehty, mutta mä en tiedä, onko tämä sitten liian paksua siihenkin. Mutta mä teen tästä nyt niin kuin 1 riimun narun ainakin, jotta se tulee olemaan ihan vaan niin kuin tavallaan yksipuolisesti tätä narua. Tää on ihan ok paksuista riimun naruun. Se voisi olla ehkä muutaman millin paksumpi, niin sit se olisi aika täydellinen. Mutta toikin on sitten ihan hyvä. Jotta joo, mä teen sen riimun naru ja sit mä jätän tän vähän hautumaan. Mä teen ehkä ensin sitten ne suitset, jotta mä näen jääkö siitä kuinka paljon yli tätä narua, jotta riittäisikö siitä sit ehkä 1 riimuun. Ja onks tää liian paksua sellaiseen vai mitä mä sitten teen. Koska mä en ehkä haluaisi 2 samanlaista riimunnarua tehdä. Riimunnaru valmis. Seuraavana projektina mä ajattelin tehdä narusuitset. Elikkä mulla on tällaista violettia narua. Tätä on tosi paljon. Niin teen siis periaatteessa naruriimun ja sitten teen siihen ohjat ja ohjien kiinnityspaikat. Niin niistä tulee sitten narusuitset. Ja siitä tulisi tosiaan ihan perussimppeli violetti. Joo, tätä narua olikin vähän enemmän kuin mä ajattelin. Mä ajattelin aluksi tehdä siis ihan yksinkertaiset perusnaruohjat, mutta koska tätä on näin paljon ja mä haluan käyttää sen, niin mä teen ehkä letitetyt ohjat. Itse asiassa tätä on niin paljon, että mäpä taidan tehdä ihan pyöräpunotut ohjat. Mutta ensin mä kiristelen nyt nämä solmut täältä ja laitan sitten nämä rinkulat paikoilleen, eli ohjien kohdat. Ohjat punottu. Vielä pitää sitten viimeistellä nämä niinku klipsukiinnitykset täältä. Mutta mä pidän tässä kohtaa pienen tauon tästä varusteiden tekemisestä ja mä tekstitän sen videon loppuun, mikä tosiaan tulee sitten tänään julkaisuun. Ja kello on nyt vähän vajaa 12. Kello tulee ihan kohta 2. Mä tosiaan tekstitin sen videon tuossa loppuun ja sitten mä moppasin ja kävin lenkillä, eli pidin pienen tauon. Mutta nyt sitten jatketaan ja mä teen näitä pyöräpunottuja otsapantoja. Otsapannat punottu.
mä viimeistelen nää sitten samalla, kun mä kuumaliimailen jotain muita juttuja. Nyt mä voisin leikata osat noihin kuolaimettomiin suitsiin, jotka tulee tästä punavalkoisesta narusta. Ja sit vähän katsoa, että miten paljon siitä jää yli, etteenkö mä siitä sitten sellaisen riimun myös. Mutta ainakin suitset ja sitten niihin ohjat. No niin, kello on vähän vajaa 3 ja mä sain vihdoinkin päätettyä, että mitä mä teen. Eli tästä punavalkoisesta narusta mä teen siitä 2 suitset ja sitten 2 ohjat. Eli tässä on tarpeeksi, jotta mä tekisin niin kuin bosal suitset ja sitten side pull suitset. Ja tästä narusta tulee niin kuin molempiin turpahihnat ja otsapannat ja sitten myös ohjat. Ja sitten mä käytän täältä valkoista ja varmaan punaista tekonahkaa niin kuin muuten niihin suitsiin. Ja mä teen noista otsapannoista irrotettavat, eli mä vähän jos suunnittelin, että miten mä teen ne. Mutta tässä kohtaa mä menen vähän syömään tuolta jotain välipalaa, joten pieni tauko tähän kohtaan. Tässä on muuten vielä nämä narusuitset, eli ohista tuli tällaiset pyöräpunatut. Ja mä en tuu tekemään niitä säädettäviä nailonriimuja, joihin olisi sitten tullut ne strassit, koska mulla ei ole aikaa. Mulla on tässä nyt vielä nämä 3 otsapantaa, jotka mun pitäisi tehdä, ja koska näistä tulee erotettavia, mun pitää ommella niihin nepparit. Niin mä veikkaan, että se tunti menee sitten tässä. Ja sitten mun vielä pitää viimeistellä noin 2 suitset, jotka mä tein. Mä olisin ehtinyt varmaan tehdä ne nailonriimut, jos mä en olisi tehnyt 2 suitsia. Mutta koska naru olikin vähän enemmän, mitä mä olin ajatellut, niin tein sitten 2 suitset ja siihen meni tosiaan enemmän aikaa. Mutta ei se mitään haittaa. Silti sain tosi hyvin tehtyä näitä varusteita. Tehdään tästä nyt vielä nämä otsapannat. Eli 3 kappaletta irrotettavia, pyöräpunuttuja nailon otsapantoja. Ja joskus 6 jälkeen mun pitää sitten mennä käymään postissa ja kaupassa, joten toivottavasti saadaan ennen sitä nämä valmiiksi. Eiköhän se onnistu. Joo, eli nämä tulisi tälleen, jotta niin kuin näihin päihin tulee tällaiset siistimmät kohdat, joissa on sitten nepparit. Mä vielä siistin ja kavennan näitä. Ja sitten niin kuin täältä alhaalta tulee erillinen tekonahkasuikale, jossa on sitten 2 nepparia, jotka kiinnittyy tähän. Ja sitä saa säädettyä sitä pituutta sitten muutamalla sentillä. Mutta joo, näissä on nyt aika paljon hommaa, kun pitää tosiaan käsin ommella kaikki nepparit, joten ei muuta kuin tehdään se.
No joo, kello tuli ihan hetki sitten 6, jotta menee muutama minuutti tässä nyt yli. Mutta mä sain muuten nämä otsapannat niinku valmiiksi. Mä ajattelin, että mä laittaisin tähän päälle vielä mustaa strassia, jotta mä saisin noi ommelijaljet sitten siistittyä tuolta. Eli mä vielä ompelen tällaiset lyhyet mustat strassipätkät niin kuin näihin taitoskohtiin ja muutenkin siistiin. Varmaan vähän pyöristän näitä päitä. Ja sitten me ollaan valmiita. Kello on 6:20 ja meidän 24 tunnin haaste tuli loppuunsa. Tässä on kaikki varusteet, mitä mä nyt 24 tunnin aikana tein. Elikkä perjantai 6:00 ja lauantai 6:00 välillä. Mä oon ihan tyytyväinen nyt tähän lopputulokseen. Vaikka tää niinku näyttää, että se ei ihan hirveän paljon oo, mutta mulla oli täällä vähän niinku tällaisia isompia projekteja, kuten noi korvahuput. Niihin menee yhteen 1,5-2 tuntia. Ja sit mulla oli täällä paljon tällaista niinku pikkutarkkaa tekemistä. Esimerkiksi noissa otsapannoissa oli tosi paljon käsinompelua, eli niissä meni ihan tosi kauan. Ja sitten oli myös kahdet tällaiset työelämät suitset. Siihen nähtynä, miten paljon mä nyt sain tehtyä kuitenkin, niin oon ihan tyytyväinen. Käydään sitten vähän läpi. Elikkä yhteensä tein 3 suitset. Tästä tällaisesta punavalkoisesta narusta tuli bosalit ja sitten sidepullit. Ja niissä on molemmissa irrotettavat ohjat. Sitten on narusuitset. Tätähän pystyy käyttämään ihan naruriimuna, mutta siinä on vasta noin rinkulat. Ja näissä on noin pyöräpunotut ohjat. Sitten tein 2 riimua jämämateriaaleista. Sitten tosiaan 3 letitettyä otsapantaa. 2 virkattua korvahuppua. Sitten on taas tästä punavalkoisesta narusta tällainen riimunnaru. Ja sitten 4 kappaletta tällaisia pyöräpunottuja nailonnaruja. Ja 2 krippiohjat. Elikkä semmoset. Nyt mulla sitten onkin urakkana ottaa näistä kaikista myyntikuvat ja laittaa ne myyntiin. Ja kun tää video tulee julki, niin nää on tosiaan kaikki jo myynnissä. Ja osa voi olla jo myyty, en tiedä. Mutta nyt mun pitää valmistautua lähteä sinne postiin ja kauppaan. Joten ihan nopea outro tässä nyt. Kiitos ihan tosi paljon katsomisesta. Ja sen pidemmittä puheitta nähdään sitten seuraavalla videolla. Siihen asti, moi moi!